Yöpäivä ohi ja lähdemme kotiin, mutta arvatkapas mitä meidän täytyy tehdä ennen kuin me pääsemme kotiin. Käymme tankilla. Kyllä kestää, kyllä kestää. Tää lähtee Aatosta pihalle ja tuota vänkärin puolelta ehtimään kamerata, mutta viestinpä jatkamaan sitten näin matkaa. No, viettää sitten käessä se kamera. Mutta ei tässä mitään. Lähdetään himaan ja sitten keskiviikkona näillä näkymin on sitten se vennehaku ja torstaina jos pitäisi sitten